Tässä videossa kerrotaan vinkkejä rentoutumiseen. Venyttely rentouttaa. Mene makuulle selällesi ja nosta kädet pään yläpuolelle. Venytä kädet ja jalat samanaikaisesti niin pitkäksi kuin saat. Laske viiteen. Yksi, kaksi, Kolme, neljä, viisi. Ja päästä kädet ja jalat ja koko keho sitten rentoutumaan. Hengitä samalla rauhallisesti. Voit halutessasi toistaa venytyksen muutaman kerran. Säännöllinen liikunta yksin voi toimia hyvänä rentouttavana rutiinina. Esimerkiksi kuntopyöräily kotona voi sopia autismin kirjon henkilölle. Painopeiton tai maton alla lepääminen voi myös olla rentouttavaa.